peliikin sanoo ei. Tota noin. Tää meidän netti irtos. Oi ei. Mitäs nyt? Niin se nyt ei nauhoita. Sinne jäi temppitiedosto. Niin no se nyt alkaa tonilla, mutta eikä sillä mitään väliä. Okei. Okay. Jep. Eli, tosiaan meillä oli vähän teknisiä vaikeuksia tuossa. Toivotaan, että tuo nyt tosiaan tuo yksi kenttä ei jäänyt välistä. Niin. Parempi olla jäämättä. Minä halusin tarkistaa asian, mutta kun sinä et halunnut tarkistaa asiaa. No pelataanko sekin uudestaan nyt sitten varalta? Ei. Ei sitten, jos se jää, niin se oli ihan jää. Vitun turha taso. On nyt sinäkin saatana vaikea ihminen. We accomplished nothing. Joo, mutta niin, tosiaan tuossa, just kun oltiin niin kuin melkein taso päästy läpi tämä, niin sitten meiltä irtos nettipiuha. Niin, se tarkoittaa sitä, että video ei tallennu. Tämä nyt on kertaalleen kuultu jo. Niin, no, niin. Mutta tosiaan, mä nyt menen. Ai! Niin tosiaan. No voi nyt perkele! Niin kai siinä tuli mainittua sen edellisessä jaksossa, niin tosiaan kun nämä videot tähän nyt nauhoitellaan, niin ei verkon yli suoraan tule toiselle läppärille, mutta sen kun nettipiho irtos, niin se oli sorono. Tosiaan me Tonilla menen tänne. En mä tajan lähteä kyllä sitä bonustasoa vetämään enää. Se on turha. Se on turha ja tylsä ja jotakin. Mä vaan hain sen avaimen täältä. Let's just get the key and get this thing over with. Jep. Mutta niin, tosiaan tuossa viimeksi oli hieman haittaa tässä, että tää tehdä. Aha. Tää on tuossa laareitti. Niin tosiaan seuraavaksi olisi luvassa tässä välipomo, joka pitäisi nistiä listiä. Headbutt. Hei, kato, nyt tuli Rax, ei ollut Rix enää. Tuli nyt Rax, olis randomilla aina vai? Me on varma. I am invincible. Invincible. Ei! Huuhuhuhuhu, mä lähdin tippuin tonne alas. Hei, sä tippu alas. Mä oot sen bambuun kiinni saatana. Niin mitähän ihme liania tämäkin on tommonen. Vaakaliaani, vaakatoni. Niin tökkää just siihen liimaa. Joo. No, niin on tuolla ylhäällä. Ei silleen, että se yhtäkkiä sitten hyppäsee vaan johonkin muuhun kohtaan, vaan jotenkin jatkaa tuosta samasta. From a skip. Joo, nyt vaihdetaan takas Toniin, koska tota ei tarvita enää. And we go down here. Ja täältä päästään taso läpi. Olet, että sä et kuolla. Ai niin, ovi. Ei se oo siihen. No ei ookaan, mennään tosta kuitenkin. Saadaan elämä. Alaviiva. Elämä alaviiva. Jei. Ei kato, meillä ei oo 9 elämää ees enää. Kato, perkele, eipä ookaan enää. Missä välissä? No kato, kun me mentiin päävalikkoon, niin kato varmaan reseettaantuu. Eikö niin? Noo. No, eipä sillä väliä. Eiköhän noita tuu ihan tarpeeksi nupia takas. No joo. Ihan tarpeeksi. En ees jaksa kerätä noita kaikkia. Olen niin tylsä nyt. Katsotaan jaksaako maisteri sitten kerätä. Saa nähdä. Tosiaan vaihdetaan pelaajaa tässä välissä. Joo, ja ihan näin varmuuden vuoksi minä pidän kiinni tuosta nettipiuhasta, että se ei vaan irtoa siitä. Ja tosiaan nuolinäppäimet on vain tuo. No, missä perseessä se on? Kiinni. Se on siellä. Antaa olla. Kyllä, että mä oon ihan tarpeeksi hyvin nyt tässä minulla. Joo, tässä on tosiaan ergonomiset pelaamispaikat. Tässä sängyllä istutaan ja kaksi läppäriä vieressä. Joo, no eikä siinä lähdetä menemään. Niin, nuolilla on hantava. Niin, kyllähän mä tätä pelasin. Joo, ylöspäin nappeamilla yppää. That suspenseful music. Mitä joku vitun turri. Lol. Mitä vittua se tekee? Juoksee päin ja jotain. Onko niinku turhempaa bossia? What? Oh! What? Mä löysit jonkun glitchia peliin kaatu. Joo, se videokin pätkäs sitten siihen.
Joo, pistäpä käynnistys päälle. No niin, elikkä nyt nauhoitamme jälleen. Hämärästi löytyi glitchi. Oliko kukaan tuohon törmännyt itse? En. Aiemmin? Ei oo mulle ikinä käynyt noin. Joo, mutta joo, peli crashas aika iloisesti tosiaan. Kuten ehkä huomasitte, en tiedä miten siinä videossa hirveästi varmaan. Kerkäs varmaan just näkyä se homma, miten nyt näkyykään sitten ikinä, mutta... Tapaa se. Vittu, että on turha bossi. Niin, perus 3 hyppyä päälle. Tui että, mikä tasoo. Miten mä selvisin? No en mä kyllä käytännössä selvinnyt, kun crashasin peliin kertaalleen, mutta... Huiii! 42. Vittu, mua on kova. No, mä päätän tästä seuraavaankin. Rainforest, taso 1. Jaha, nyt on ihan niinku... No, niin. Nyt on vissiin se bonustasokin muuttunut. Että sen voisi vetää läpi ainakin kerran sitten. Okay. Onko tuolla alhaalla jotakin mistään? Ei. Tykkäys. Hang. Hang in there! Hang in there! Doinks. Doinks. Ai niin, nyt tulee niitä, noin, pomppuja. Pomppuja? No, woo! Oi, saatan! Be careful! Be careful! Pitäisköhän sitä... Stay sharp! Kokootin ottaa sitten tässä. No, joo, otetaanpa. Coco, the retarded monkey. Tämä tosiaan hyppää jäni aivan... Paska. Aivan hirveän huonosti hyppää. No ei se kyllä todiksi Xboxikaan paremmin hyppää kyllä minulta, jos kyllä... No liiku nyt, kun sulla kerran on... I am. ...jotakin. Tää pituun... HOMO! Saatana. No niin. Fucking hell. Ai että nää kuulokkeet sattuu. Sattuu. Sattuu korviin. No. Penis. Pitääkö me vaihtaa vaiheessa? Ei. I must spill with it. Boing. Noin juokse. No. Tässä kokoo. Ikävästi korvien välistä menneen. Saanko mä ne tuohon päälle jotenkin? Vaikka noin. Try to spill with it. Mhm. Ei saatana. I try. Nää näkyvät sinne seini. Siihen loppuu tuo tasa. Jehe, tarvittavain mennä. Niin vittu, olen ovi. Olen lukossa. Haista paska. Aaaaaa! I am welding this door. Closing time. Mhm. Tollakin elämä. Niin, kuvitto on parinkymmenen. Aaaaaa! Kyrpä penis. Tuon... Säälin näitä olentoja. Ne on oikein mukavia. Mikä tässä oikein on se tarina ennäs tässä pelissä? No, kun me nyt ei katsottu sitä alkuvideota. Niin, tää... Siis se... Joskus mä sen oikein kattonut, tohän muistan. Siis rantautumaan sinne... tänne mestaan ja tekikö nää edes mitään vai oliko... Eikö siis nämä asuu täällä näiden paikassa ja sitten sinne tulee niitä krokotiileja randomisti ja ne varastaa ne kaikki murot. Niin, mä kyllä. Ja sitten jää niinku nää kaikki murot, mitä täällä on. Hetkinen. Tää on uusi paikka. No, sä kiipesit tänne ylös. Okei. Okay. Mutta niin tosiaan ne kaikki murot, mitä täältä löytyy, niin ne on... Niitä muroja, mitä niillä on tippunut yms. Jotain aika vastaavaa. Aika paskaa huolta pitivät luutistaan kyllä. Ei kaatuna. Niin, ja sitten ne niinku kaikki murot pitäis tyyliin kerätä. Mitä paskaa! Et varmaan osunut muhun. Hei, mitäs jos kävelet siitä vaan? Täh? Mitä penistä? Salari. Helekrin saat. Ai sun kokolla on kyllä aika paska vetää tätä bonustasoa. No, wow, okei. Okay. Tota noin. Liiku! Niin, tässä pitää vaan liikkua. Okei, okay. No. Fuck. Tää on vähän hankalampi kuin se edellinen. Vähän joo. Huolimattomia mölle. Eikä oo. Sähän just tapoit yhden sieltä. No enkä, se on vielä hengissä. Tuo nyt. Niinku, no et sä varmaan sitten osunut siihen tarpeeksi. Mä laitoin hyppäin sen päälle, kuului se ja en se kuollut. Mm-hmm.
mutta niin mitä olin sanomassa aiemmin? Siinä ennen kuin tuli se salarihomma. Jotakin mistä alkuvideosta puhuttiin, että näiltä on tippunut paskaa ja herneitä ja... Niin. Niin pitää sitten saada tyyliin murot takaisin niiltä krokotiileiltä. On lyhkäisyydessä. Et yllännyt sinne. Mä hän Toniin takaisin. I've had enough of this gay shit. Mutta siellä on liaaneja. No sitten pääse eteenpäin. Vai pääseekö? Mä tiedän, mä toivon hartaasti, että pääsen. Kohtaan tosi leviä. Eiku, kyllähän varmaan tarvitsen kokonaan. Ei, mä en halua tarvia sitä. Mutta kun ei siellä ylhäällä I don't want to need him. Mutta kato, kun ei tästä pääse muualle kuin Lianilla. Ei paskaa. I hate you game. There's no shame in losing the game. Oh, ikäs aata. I told you. Yes you did. Miks tää on niin pitkiä nää välimatkat? Hyppi. Menee nopeampaa. Jääpä niin hyppi. Tuon koko. Coco, the retarded monkey returns. Yay. Ei, minulla on paskat housuissa. Minulla on vittu suuri alaleuka. Minä näytän tiikkeriltä. Siellä kasvaa hamppua täällä kentällä. Weed everywhere. Mm. Ei, mikä tää on kaikki niitä tartuntoja näkee. Se on kaikki ihan tuppi. Ai, tuu pilves. Älä viitsi. Sun pitää mennä sieltä alusta asti. Oi vittujen penis! Kato tarkasti, miten hyppäät. En. It is very precise. Tosta ois voinu hypätä siihen. Tuuu! Voi homojen persettä. Nappaa nyt kiinni sitä vitun liaanista. Älä kävi! Voi saatana! Flip them tables. On tää paljon mukavampaa, kun maisteri pelaa, niin... No saat pelata koko loppupelin. Niin, ei saa. Mä voin olla semi-innamikaattori tässä nyt. Ei, voi vitun pakotti! Hei, kato muroja. Moo vittu, saatana. Vittu, mä teorastan tuon möllin. Tuu tän, ei! Vittu! Voi helvetin perse. Nyt tää loppuu elämät kohta. Ei lopu. Get out of life. Get alive. Get alive. Better alive. Mä varmaan olet, kunhan tääkin tämästä läpi, niin se on jakson vaihto. Tässä on nyt niin saatanaan kauan varmaan joko. Mm-hmm. Eikö niin? Älä vaihda. Oi homoo. Mä en halua tällä vitun apinalla. Kytkökauppa ei voi vaihtaa. Ei voi vaihtaa. Mä en halua pelata tällä vitun retardin apinalla. Hypi. Mennään piiampaa. Eikä mene. Mennee. Ei mene. Se on todistettu. Sovittu juttu. Mm-hmm. Look, I'm so gay. Jumping. I feel pretty fucking shitty. Nyt. Nappaa se vitun liaaniin. Pro tip. Krokotiilit sattuu. Pro tip, niin. Koko on paska. Ai! Koko on pano. Oi vittujen homo! Älä viiti! Sieltä saa olla kontinuella tässä kentässä. Koska tämä on lisenssipeli. Fucking checkpoint. Nothing is. Niin ei oo checkpointteja niinku Herkuleksessa. Niinpä. Mä oon kyrpä. Tää on ihan lasten peli, come on! Et voi failata. Voi vittu niitä lapsiparkoja, voi saatana! Se oli niin lähellä loppua. Jos muistan oikein. Maistelta pääsee kohta märy. Ei jumaliste. Miten voi näin pahasti failata?
Mä kun menin sanomaan, että tää peli on mukaan helppo ja kaikkee. Niin, on se helppo, kun toinen pelaa. Tämmönen musti. Ootko mustis? Vittu, homo. Älä nyt viiti. Kylläpä nyt vähän pätkii linjat. No selvästi. Arvinaat tuleeko vähän enemmänkin pätkimistä vielä. Kohta katkiaa taas netti ja siinä on taas mennyt kaikki. Meidän pitää kyllä aloittaa uusi jakso tämän jälkeen. Jep. Descriptioni heti laittaa, tai sitten kun tulee tämän videon aika, niin joo, heti kun maisteri hyppää puikkoihin, niin kaikki menee häneeksi. Tai jotain. Miksi sä vaan tapaa niitä siitä pois? Jos mä kuolen vielä kerran, niin räjähtää. Ei tarvitse tappaa niitä. Whatever. Saatan katua päätöstäni niin myöhemmin, mutta minä olen periaatteiden mies. Maisteri ei tunnetusti ole... Ota vauhtia. ...järjen järkevä ihminen. Ai jes, jes, jes! Nyt sinä, Fagotti, kuole siitä. Muista ottaa vauhtia en. Aina, kun on vähänkin pidempi. En vituussa ota yhtään mitään, heitä pelit tynnyrissiin. Kuole, homo, hyvää. Jes, jes! Kyllä! Kuka on vittu pro? Sait kaikki hiutaleet. Ah, joo, seuraava jakso. Joo, morro.